Olipa kerran kauan aikaa sitten vauras maa, jota hallitsi viisas kuningas. Hänen nimensä oli Serafiin, ja hän oli naimisissa kuningatar Mirten kanssa. Kuninkaalla ja kuningattarella ei ollut yhtäkään poikaa, mutta kylläkin 3 tytärtä. Vanhin oli prinsessa Bertta, ja hänellä oli tummanruskeat hiukset. Keskimmäisen prinsessan Matildan hiusten väri oli tulen punainen, ja nuorimmalla Flora-Liisalla oli kullankeltaiset hiukset. Hyvä haltijatar oli prinsessojen kummitäti, ja Flora-Liisa oli syntyessään saanut tädiltään hyvin erikoisen lahjan. Jokainen kyynel, joka vierähti hänen silmästään, muuttui kirkkaaksi helmeksi. Kuningas alkoi tulla vanhaksi, ja hänen oli päätettävä, kenet tyttäristään valitsisi seuraajakseen. Mutta hän rakasti heitä jokaista aivan yhtä paljon, eikä osannut sen tähden tehdä päätöstään. Eräänä aamuna kuningas kutsui prinsessat luokseen ja sanoi heille: Bertta, Matilda ja Flora-Liisa, en osaa millään päättää, kuka teistä perisi kruununi. Siksi järjestän teille kilpailun. Se, joka osoittaa rakastavansa minua kaikkein eniten, perii valtakuntani. Näiden sanojen jälkeen ei mikään saanut Berttaa eikä Matildaa poistumaan hetkeksikään isänsä luota. He hellivät kuningasta ja toteuttivat kaikki hänen toiveensa. Kumpikin yritti osoittaa parhaansa mukaan, että välitti isästään vielä enemmän kuin toinen. Flora-Liisa ei halunnut osallistua tällaiseen mielistelyyn, ja kuningas kysyi jonkin ajan kuluttua, eikö tytär rakastanutkaan häntä. Flora-Liisa vastasi siihen: Kyllä vain, isä. Tietenkin rakastan sinua, vaikkakaan en osoita sitä koko päivää. Pidän sinusta yhtä paljon kuin pidän suolasta. Ilman suolaa ei mikään ruoka maistu herkulliselta. Flora-Liisa tarkoitti sanoillaan hyvää, mutta kuninkaan mielestä vastaus oli hävytön ja vailla kunnioitusta. Hän raivostui ja karkoitti nuorimman tyttärensä palatsistaan. Kuinka uskallat sanoa mitään tuollaista? Pyydän sinua poistumaan valtakunnastani ja kiellän sinua enää koskaan palaamasta linnaani. Flora-Liisa poistui palatsista surun murtamana. Hän vaelteli useita päiviä metsässä syöden ravinnokseen marjoja ja nukkuen taivasalla. Muutaman päivän kuluttua kuningas katui tekoaan ja antoi palvelijoilleen käskyn lähteä etsimään Flora-Liisaa. He etsivät kaikkialta, mutta tyttöä ei löytynyt mistään. Kului vuosia, ja kuningas pysyi edelleen maansa hallitsijana, sillä hän ei osannut tehdä päätöstään seuraajastaan. Eräänä aamuna palatsiin saapui nuori prinssi. Hän tuli lähteiden maasta. Prinssi jäi muutamaksi viikoksi kuninkaan vieraaksi, ja kun lähdön aika koitti, hän ojensi kuninkaalle ja kuningattarelle lahjan, sanoen: Olen saanut nauttia vieraanvaraisuudestanne pitkään ja minua on palveltu erinomaisesti. Haluan kiittää teitä ojentamalla teille tämän lahjan. Kuningatar aukaisi prinssiltä saamansa rasian ja katsoi sen sisään. Samassa hän päästi kiljahduksen ja kiiruhti niin nopeasti kuin osasi kuninkaan luo. Ja sanoi: Serafiini, katsopas, mitä sain prinssiltä. Helmiä, etkö tunnista niitä? Kuningatar oli huomannut heti, että helmet olivat hänen nuorimman tyttärensä Flora-Liisan kyyneleitä. Hän juoksi prinssin luo ja kysyi tältä: Kiltti prinssi, ole niin ystävällinen ja kerro minulle, mistä sait nämä helmet? Tieto on hyvin tärkeä minulle ja kuninkaalle. Sain helmet jonkin aikaa sitten matkoilla ollessani eräältä vanhalta ystävälliseltä vaimolta. Hän asuu mökissään metsän keskellä sinisen järven rannalla yhdessä hanhipaimenen kanssa. Kuningas kuuli prinssin sanat ja lausui: Silloinhan nuorin tyttäremme on vielä elossa. Satuloi heti hevoset, niin ratsastamme hänen luokseen. Kuningas ja kuningatar suuntasivat kulkunsa kohti metsää siniselle järvelle. Prinssi ratsasti heidän edellään näyttäen tietä. Muutaman päivän kuluttua joukko saapui järven rantaan mökin luo.
Kuningas koputti oveen, jonka vanha vaimo aukaisi. Vaimo tuntui tunnistavan vieraansa heti, sillä hän kutsui heidät sisään sanoen: "Tervetuloa vaatimattomaan majaani, kuningas. Satun tietämään syyn tulonne. Jos olisitte osannut hillitä itseänne silloin vuosia sitten, olisitte säästänyt puolisonne ja itsenne suurelta surulta. Mutta myös nuorimman tyttärenne, sillä hän on toiminut kaikki nämä vuodet hanhipaimenena. Se on hyvin raskasta työtä. Hän on joutunut pukeutumaan vanhoihin lumppuihin ja kärsinyt usein kylmästä. Mutta kertaakaan en ole kuullut hänen valittavan, joten on korkea aika, että hän tulee taas onnelliseksi. Sen hän on kyllä ansainnut." Sitten vaimo kutsui Flora-Liisan paikalle. Ovi avautui. Ja kultahiuksinen tyttö, jonka silmät kimalsivat kuin timantit, astui sisään. Tyttö tunnisti heti vanhempansa ja halasi heitä niiskuttaen. Silloin vanha vaimo lausui: "Rakas Flora-Liisa, palkkioksi ikuisesta kärsivällisyydestäsi lahjoitan sinulle tämän mökkini ja kaiken, mitä siihen kuuluu." Vaimo halasi Flora-Liisaa hellästi ja katosi kuin tyhjään. Samassa maa alkoi täristä ja raihnainen mökki muuttui silmän räpäyksessä upeaksi palatsiksi. Palatsin katto oli kultaa ja seinät marmoria ja norsunluuta. Flora-Liisa palasi vanhempiensa kanssa heidän linnaansa ja myös prinssi seurasi heitä. Prinssi pyysi Flora-Liisaa vaimokseen ja heidän häitään juhlittiin 7 päivän ajan. Ja koko valtakunnassa iloittiin tapahtumasta. Prinssi ja Flora-Liisa muuttivat asumaan vanhan vaimon heille lahjoittamaan palatsiin, ja kuningas oli onnellinen, että nuorin tytär oli antanut hänelle anteeksi. Mutta hänellä oli edelleen yksi pulma. Hän ei vieläkään tiennyt, kenet valitsisi seuraajakseen.